Joo, mä jatkan nyt sitten puhumalla tästä tutkimuspuolesta, joka on yksi osa mielestäni tämmöistä kokonaisvaltaista ympäristön kunnostusta. Kyllä siinä pitää myöskin eri kanteilta tietää, mitä ollaan tekemässä. Ja mä luulen, että myöskin tämmöisen motivaation ja tavoitteellisuuden kannalta on hyvä saada lukuja ja faktoja asioihin. Ja mä itse edustan tämmöistä ehkä vähän erilaista näkökulmaa järveen, kun mä katson sieltä pohjasta päin sen järven pohjakerrostumista siitä liejusta lähtien. Ja mä olen tehnyt sitä jo pitkän aikaa. Vuonna 1991, kun mä vielä asuin Nummelassa, niin me tehtiin silloin Turun, itse asiassa mä olin geologian tutkimuskeskuksessa, tehtiin silloin ensimmäinen tämmöinen kartoitus Enäjärven pohjasta, eikä siinä ollut oikeastaan silloin mitään yhtymäkohtaa näihin kunnostushankkeisiin, mutta silloin oli toki jo tiedossa nämä Enäjärven ongelmat ja haluttiin nähdä, että miltä tämmöinen huonokuntoinen järvi näyttää. Ja sitten nyt parhaillaan on käynnissä vastaavan tapainen tutkimus, jossa Helsingin yliopiston ympäristögeologian opiskelija Tomi Varjus tekee graduan. Tomi onkin täällä paikalla. Ja mä hiukan kuvaan tätä tutkimushanketta ja tätä sedimenttinäkökulmaa ja otan ihan mielellään kommentteja ja keskustelua. Mä en todellakaan tässä esittele kauhean paljon vielä mitään valmiita tuloksia, koska tässä on käynnissä oleva asia. Mutta meidän niinku lähtökohta on se, että ylipäänsä tämä maankäyttö ympäristössä on kuormittamassa ja on kuormittanut eteläsuomalaisia järviä, aiheuttanut ravinteiden, tässä ravinteiden budjetissa tämmöistä voimakasta ylimääräistä, varsinkin fosforin tuloa vesistöihin, joka sitten synnyttää kaikenlaista ylimääräistä kasvua ja sitten tämän tulokset näkyvät tuolla pohjakerrostumissa. Tässä on kuva Enäjärven sedimentistä vähän matalammalta, mutta kuitenkin missä näkyy selkeästi tämmöinen luonnontilainen lieju, joka on tämmöistä tiivistä, ruskehtavaa, tämmöistä pitkälle tekeytynyttä valmista järven pohjakerrostumaa. Ja tässä on tämmöinen tyypillinen eteläsuomalaisen järven, rehevöityneen järven pintalieju, joka on löyhää, vesipitoista, kaasupitoista ja sitten siellä on tuommoista mustaa, ikävälle haisevaa sulfidia. Ja tällainen huono kuntoinen sedimentti on sellainen, joka tunnistetaan joka paikassa. Sedimenttiin syntyy tämmöiset tyypilliset piirteet, vähän vaihdellen järvestä, vaihdellen syvyydestä ja monista muista tekijöistä, mutta niihin kuuluu aina se, että tämmöinen luonnollinen kerrostuma muuttuu tällaiseksi sulfidia sisältäväksi tai ihan tämmöiseksi mustaksi niin sanotuksi sulfidiliejuksi. Tämmöiset muutokset kuvattiin jo 70-luvulla ja tämmöinen niin kuin tavallaan hajakuormituksen vaikutus meidän järviimme. Mä tässä esityksessä oikeastaan kerron kolme eri merkitystä esitä, mitä tämmöisillä sedimenttitutkimuksilla on ja sitten peilaan sitä vähän tähän Enäjärven tilanteeseen. Ensinnäkin järven pohjahan on ekosysteemi, se on osa sitä järveä. Siellä tapahtuu asioita, siellä kalat kutevat ja mädit kehittyvät. Se on sitä, iso osa eliöistä ja kaloistakin syö sitä sedimenttiä. Ja järven pohja kertoo hyvin paljon niistä olosuhteista, happetilanteesta, virtauksista ja niin edelleen. Eli järven pohjakerrostumien tunteminen on osa järven tuntemista. Jos se halutaan kunnolla tuntea, niin pitää myös tuntea se, mitä siellä pohjalla on. Sen lisäksi nämä pohjakerrostumat muodostaa sellaisen vääjäämättömän arkiston. Mitä siellä järvessä tapahtuu, niin niistä tapahtumista heijastuu asioita, jotka on luettavissa jälkeenpäin. Ne on ajoitettavissa ja luettavissa. Siellä on arkisto, joka koko sen järven
olemassaolon ajan on kertonut sen järven historiasta. Ja tämä tämmöinen karkea tarina, joka näkyy tässä, että siellä on esimerkiksi rehevöitymisestä tämmöisiä biologisia ilmiöitä, esimerkiksi levästö muuttuu, pohjaeläimet muuttuvat, ja toisessa vaiheessa siellä on hapettomuutta, ajoittaista hapettomuutta kerrostuneisuusjaksoina, ja sitten on pysyvästi hapeton alusvesi. Se on yksi tämmöinen tarina, joka näistä on helposti luettavissa ihan silmämääräisesti, ja se on helposti todistettavissa. Mutta sedimenteistä voi myös lukea hyvin pitkän ajan kehitystä. Tässä on Enäjärvestä Tommi Kauppilan, joka oli mun oppilaani Turussa ja nykyään GTK:ssa Kuopiossa. Hän teki Ojakkalassa asuessaan tämmöisen piilevästöön perustuvan ravinnerekonstruktion Enäjärven historiallisen kokonaisfosforipitoisuuden. Muitakin muuttuja hän tutki, mutta tässä on koko tämä Enäjärven kerrostuma 9000 vuotta sitten suunnilleen, jolloin se kuroutui, sen laskennallinen syyskierron aikainen kokonaisfosfori oli 30 mikrogrammaa. Sitten se nousi holoseenin lämpökauden aikana ehkä jonnekin. Hetkinen, kun tässä on kokonaisfosfori, se nousi tuonne jonnekin 40, sitten oli 30. Ja tuossa, kun vedenpinta laskettiin, se nousi äkillisesti. Eli tässä tapahtui tämä merkittävin häiriö tässä järvessä vuonna 1928. Ja huonoimmillaan se tämmöinen sedimentin kertoma kokonaisfosfori, joka on siis ehkä suunnilleen 5-10 vuoden liukuva keskiarvo, nousi tuonne lähelle 100. Ja tässä aineistossa ei vielä kauhean paljon näy muutosta, mitä siinä sen jälkeen olisi tapahtunut. Tämä tieto antaa tämmöisen hyvin realistisen tavoitetason. Et jos meidän kerran tämä järvi on luonnostansa rehevä, Enäjärvi on nimenomaan yksi näitä selkeimmin luonnostaan reheviä järviä, ei sitä voida ikinä saa, ei siinä voida ikinä päästä alle 40 mikrogramman kokonaisfosforin, ei sitä ikinä saada mitään karua erämaajärveä, vaan se tulee aina olemaan tämmöinen luonnostaan tuottava järvi. Mutta sen tämmöinen realistinen kunnostuksen tavoitetaso olisi, että pysyvästi syyskierron kokonaisfosfori olisi tuolla 40 mikrogramman tasossa. Ja tämmöinen sedimenttiarkisto antaa perspektiiviä näiden ihmisten tämmöisen seurannan tuottaman tiedon lisäksi ja täydennykseksi. Ei se toki kerro kaikkea, mutta se voi antaa just esimerkiksi tämmöisen kunnostuksen realistisen tavoitetason. Mutta tähän kunnostukseen suoraan liittyen on se, että nämä pohjakerrostumat on se, mikä sitten poistaa tämän ylimääräisen ravinnetuotannon seuraukset, imee sinne ja akkumuloi ja hautaa pysyvästi pois kierrosta. Jos hyvin käy, jos meillä on vahva nielu, tai sitten ne palauttaa ne ravinteet sieltä, jos se vuotaa se sedimentti, jos toimii se sisäkuormitus. Ja sen asian tunteminen, onko järvessä sedimenttinielua vai onko se tämmöinen kierrättävä järvi. Ja voidaan sanoa, että jos meillä on semmoinen nielu, johon akkumuloituu kaikki vuoden, aina kesän ja syksyn tuotanto ja ravinteet sinne pidättyy, niin tämä on tämmöinen tuhlarijärvi. Sinne pitää joka kevät tuoda aina uudestaan ne ravinteet, jotka sitten siellä synnyttää sen tuotannon ja sitten se on taas pois. Eli se tuhlaa kaiken sitä mukaan, kun se saa. Tai sitten meillä on tämmöinen kierrättävä järvi, jossa on se tehokas sisäkuormitus ja se koko ajan pyörittää niitä ravinteita. Kaikki on siellä koko ajan mukana. Ja se ei ole tietenkään, vaikka se on ekologisesti tämmöinen hyvin tehokas järvi, niin se ei ole kunnostuksen tai meidän järven asukkaiden kannalta mikään toivottava tilanne. Ja tämmöinen tuhlarijärven, tämmöisen, missä on vahva nielu, tämmöisen kunnostaminen on huomattavasti paljon helpompaa kuin tämmöisen kierrättävän järven. Jos meillä on ravinnenielu, hyvä ravinnenielu siellä, niin voidaan saavuttaa nopeasti tuloksia, kun rajoitetaan kuormitusta
tai voidaan saostaa sinne ravinteet pohjalle, niin se on sitten kirkas ja pysyy semmoisena. Ja ylipäänsä nämä kaikki tämmöiset tekniset toimet vaikuttavat nopeasti. Mutta jos tätä ravinnenielua, jos semmoista ei ole, niin silloin me joudutaan huomattavan paljon pitkäjänteisempään toimintaan. Joudutaan tekemään semmoisia toimenpiteitä, mitkä vaikuttaa tämän sedimentin kykyyn pidättää ravinteita. Ja voidaan tietysti poistaa kokonaan se huono sedimentti tai peittää se täysin. Se on epärealistista. Niitä on kokeiltu. Voidaan myöskin parantaa kemiallisella käsittelyllä sitä sedimenttiä. Esimerkiksi laittaa sinne fosforin sitoutumispaikkoja. Sekään ei ole mitenkään kestävä eikä halpa. Tämmöinen fokusoinnin, eli sen tekijän, joka vie niitä ravinteita, vie sitä syntynyttä orgaanista materiaalia syvänteeseen ja hautaa sitä. Sen tehostaminen saattaa olla joskus mahdollista, eli nostetaan veden pintaan, niin silloin sedimentaatio kasvaa. Ja sitä, se on niin kuin, usein se ongelma on siinä, että se joskus laskettu. Jos se nostetaan takaisin, niin se saattaa hyvinkin vaikuttaa positiiviseen suuntaan. Ja sitten on tämä ravintoketjukunnostus. Eli tehdään ravintoketju sellaiseksi, että se kuluttaa sitä ylimääräistä. Tuodaan sinne se komponentti siitä ketjusta, joka siitä puuttuu. Ja se komponentti on tietysti ihminen, eli tämä hoitokalastaja. Näiden ravinnenielujen olemassaolo tai toiminnan selvittämiseksi, niin oikeastaan me ollaan nyt Enäjärvellä tekemässä kolmatta kertaa tämmöistä sedimenttikartoitusta. Enäjärven kaikki tuntevat, se on tämmöinen saareton pitkänomainen 450 hehtaaria suuri järvi, jonka ongelmat alkoi tuolloin 28. eskaloitu tuohon jätevesipäästöön ja tämmöiseen tietoisuuteen sen huonosta kunnosta. Ja sitten 90-luvun puolesvälissä viimeistään tämä kunnostus alko sitten ihan tehokkaasti. Me tehtiin 91 koko järveä kattava näytteenotto sillä tavalla, että otettiin näytteet näistä tuossa edellä esitetyistä rehevöitymisen kolmesta eri tasosta siitä pohjasedimentistä, tästä huonosta pinnasta, tuolla kun Survias äsken toukka näkyy, ja sen alla olevasta sulfidiraitaisesta sedimentistä ja sitten tämmöisestä luontaisemman tuntuisesta sedimentistä. Kolme näytettä 29 pisteestä ja katsottiin niistä fosforin pitoisuuksia ja liukosen fosforin määriä. Tässä näkyy selkeästi ihan näissä kuvissa, tässä on esimerkiksi liukosen fosforin esiintyminen, että tämmöistä vapaata liukosta fosforia sedimentissä on etenkin täällä syvänteessä ja sitten nämä on eri tasolta olevissa näytteissä ja sitten varsinkin täällä Ojakkalan päässä. Ja täällä vaikka se suurin jätevesikuormitus oli täältä Nummelan puhdistamolta, niin se ajautuu vähitellen se tuulen mukana se kuormitus tonne koillispäähän. Ja tämä oli asia, jonka jo Kettusen ryhmä TKK:lla oli 80-luvulla tutkinut, että tuulen aiheuttama resuspensio. Se, että se on niin matala ja avoin altis tuulille, niin se on se tekijä, joka pyörittää tätä materiaalia siellä koko ajan ja toimii sellaisena kierrätyksen moottorina. Ja tässä näkyy tämä Nummelassa vähemmän liukosta fosforia, täällä enemmän liukosta ja siellä ne sinilevä ongelmatkin yleensä toteutuivat. Sitten Enäjärvellä lähdettiin tekemään kunnostusta määrätietoisesti puuttuen näihin kaikkiin komponentteihin, myöskin tämä veden. Mä näin, että yksi hyvin tärkeä asia oli se, että se vedenpinta vakiinnutettiin tietylle tasolle ja sitten tietysti tämä ravintoketjujen kunnostus. Näitä erilaisia menetelmiä soveltaen sitten tämä alkuunsa oli hyvin
tehokasta tämä, ja on jatkuvasti ollut, mutta se vaikutukset ehkä näkyy siinä alussa. Me toistettiin tämä sitten 8 vuoden kuluttua tämä kartoitus. Tässä näkyy nämä samat näytepisteet, ja silloin huomattiin, että tämä sedimentin luonne oli muuttunut. Siellä ei enää ollutkaan näitä 3 selkeää vyöhykettä, vaan tämä pinta oli muuttunut tämmöiseksi rusehtavammaksi, ja sitten siellä oli valtava määrä näitä isoja punaisia surviassa äsken toukkia ja niiden käytäviä, jotka elelivät tuossa vyöhykkeessä, ja me otettiin näistä 3 eri yksiköstä näytteet. Ja se näkyy niin kuin tässä jo sedimentin ominaisuuksissa, että vedenlaatu oli parantunut, mikä näkyy sitten näissä seuranta-aineistoissa, mikä näkyy siinä, että tämä näkösyvyys oli parantunut. Täytyy sanoa, että tämä kuva on kyllä otettu ihan pari viikkoa sitten tuosta Ojakkalan avantauimarien avannosta, mutta jo aika pian näkyy se, että täällä oli jopa pohja tässä järvessä, ja myöskin, että tämä vesi on vähän tämmöistä ruskean sävystä. Se ei ollut semmoista hernesopan väristä luonnostansa, vaan tässä on tämmöinen luontainen pieni ruskea vetisyys ainakin tuossa talvisessa. Mutta mikä oli tärkeintä? Tässä on vuoden 1991 kokonaisfosforin määrä siinä pintasedimentissä. Se oli tätä suunnilleen milligramma kilossa. Ja tässä näkyy joitakin muita järviä. Eri järvissä aina hiukan erilaisia pitoisuuksia, riippuu monesta. Mutta Enäjärveen verrattuna 99 fosforia oli melkein puolet enemmän. Melkein 50% enemmän. Ei se osoita sitä, että nyt se on huonompi järvi, kun siellä on enemmän fosforia, vaan päinvastoin. Nyt tämä järvi pidättää itsensä, se kerää sitä fosforia. Eli se nielu on siellä lähtenyt toimimaan. Siellä poistuu fosforia siitä järven käytöstä ja kiinnittyy sinne pohjaan. Se on just se, mitä siellä pitää tapahtua. Ja nyt meillä on mahdollisuus tehdä 3. kerran tämä sama tutkimus. Me taas käytetään nämä ehkä ihan parhaita nämä näytepisteet, mutta me halutaan käyttää näitä samoja näytepisteitä. Me tehdään taas, toistetaan 3. kerran, otetaan 3 eri tasolta sedimenttinäytteitä ja katsotaan, miten nyt 13 vuoden kuluttua, onko tämä edelleen, pidättääkö tämä edelleen fosforia entistä enemmän, onko tämä nielu vahvistunut, onko tämä niin kuin, jos joku kunnostus rupeaa näkymään sen järven pohjasedimentin ominaisuuksissa koko järven mitalla, niin silloin voi todellakin sanoa, että se on muuttunut se järven tila, koska tämmöiset vuotuiset veden laatumittaukset, ne on niin paljon kiinni niistä vaihtelevista sääolosuhteista, joita aina täytyy sinne ottaa. Mutta jos me saadaan sedimentissä semmoinen vahva signaali, että sen pidätyskyky on parantunut, sen fosforimäärät on parantuneet ja sen sedimentin niin kuin ulkoasu on parantunut. Tämä on tämä nyt käynnissä oleva tutkimus, ja mä lupasin sitä esitellä, vaikkei sen tulokset ihan valmiita olekaan. Mentiin sinne ensin opiskelijoiden kanssa ja otettiin tämmöisiä pitkiä sarjoja, jotka myös, tai yksi pitkä sarja sitten loppujen lopuksi, kun siellä oli niin hirvittävän kylmää, että siihen meni melkein koko päivä. Mutta sitten sen jälkeen me jatkettiin, nyt ei enää tarvitse siellä kävellä, vaan siellä on moottorikelkka käytössä. Ja otettiin, tässä on Tomi ottamassa näytettä, otettiin tämmöisen samanlaisen limnosnäytteenottimen avulla pintasedimenttinäytteet, toi ylin osa, sitten tuosta semmoinen huonokuntoinen sedimentti ja taustasedimentti, ja kerätään niitä analyysejä varten. Et meillä on yksi näytteenottokerta vielä tässä jäljellä, kun ensi viikolla ilmat lämpenee, niin päästään se ottamaan. Enäjärven sedimentin pinta näyttää tällaiselta. Tämä nyt on semmoinen, ei ehkä ihan tyypillisin sedimentin pinta, mutta tässä näkyy joitakin ilmiöitä, joita siellä voidaan tarkastella. Tässä näkyy tämmöinen pieni kraatteri, osoittaa, että sieltä on purkautunut metaania, siellä on pikkusen kaasua, mutta tämä oli hyvin harvinainen ilmiö itse asiassa, tämmöinen kaasupurkautuminen.
Täällä näkyy myös pikkusen tämmöistä sulfidia, mutta enimmäkseen on tämmöinen ruosteen ruskea rauta yhdiste tuossa pinnassa, joka se on se sen fosforin sitoo. Ja tämän yhdisteen esiintyminen ja sen fosforin sitomiskyky on se nielu tässä järvessä. Jos siellä syntyy kauttaaltaan tämmöinen, nyt on kaikkein huonoimmat happitilanteet, jos siellä on silti olemassa tämmöinen, joka pitää sen fosforin siellä, niin silloin se häipyy ja kerrostuu pois siitä kierrosta ja se tarvii taas uudet fosforit keväällä. Se ei saa sieltä pohjasta. Ja samalla tavalla kuin joskus, jos silloin 91, niin tuossa 10 sentin syvyydellä elävät nämä isot survarisääsket ja niiden käytäviä on tuo koko sedimentti täynnä. Ja sekin on terveen sedimentin ominaisuus. Ne käyttävät sitä ravinteenaan ja tekevät sen lopullisen mineralisoinnin siellä. Eli meillä on nyt näytteenotto valmistumassa ja tämmöisinä ensimmäisinä havaintoina on, että tämmöistä huonokuntoista sedimenttiä me ei ole missään vielä tavattu, semmoista kaasukäyvää sedimenttiä, pientä hajua sulfiideista jostain, mutta mitään niin kuin semmoista huolestumisen aihetta ei siellä ole näkynyt. Silmämääräisesti ei mitään erityisen suurta, mutta analyysit sitten kertovat, että nämä ravinneanalyysit alkaa nyt heti, kun on kaikki näytteet saatu analysoitua. Tässä edellisessä kuvassa oli loppukuva sieltä Enäjärven kodalta. Mä näytän tästä Ojakkalan kylän saunalta, missä on tämä avantouintipaikka, joka on yksi tärkeä osa tätä virkistyskäyttöä. Kiitoksia.